Turun tietopalvelun Sharp-studiosta hyvää ehtoota ja riepukkaasti 3 pistettä pitkästä aikaa TPS Laariin. Mika Alatalo, miltä se näytti kokeneen pelimiehen silmää? Oli kyllä hyvä taistelua koko joukkueelta, iloista peliä ja paljon hyviä onnistumisia monelta pelaajalta. Että oli mukava seurata. Lähdin taas purkamaan tässä, kun sä jaoit noita legendojen tähtiä. Aloitetaan tuosta ykköstähdestä, MVP, 0 pelin pelannut Alexander Georgiev. Ukko, otti tuossa lopussa vielä ihan haamupelastuksen noin niin kuin näytiksi. Joo, siinä oli aika peräkkäin parikin haamupelastusta, että oli kyllä tosi kylmä kaveri kyllä maalissa, että viileitä työskentelyä, että toinen 0 peli peräkkäin. Niin, toi Aleksi ei paljon tämmöisiä turhia liikkeitä tee. Ei, että yllättävän rauhallinen ja nämä veskarit on vähän tämmöisiä, että ei ne kauheasti hötkyile. Ei, se on vähän henkimaailman juttuja, juu. Kakkostähtenä Ilkka Pikkarainen, 6 maalia tällä kaudella ja nyt niistä tuli tässä ottelussa peräti 2. Joo, tärkeitä maalia tuohon pelin alkuun ja muutenkin kokenna pelaajana näytti johtajan roolia kentällä ja siinä ketjussa, että joka oli tänään taas hyvä. Oli kyllä erittäin hyvä ja Ilkka Pikkaraisen näköinen rupeaa olla tämä joukkue vähän tuossa tuolla yläkerrassa mietiskeltiin. 3. tähti Ilkkaa komeasti säästänyt Mikko Rantanen. Kyllä, että nuori kaveri, mutta on kyllä rauhallisia ratkaisuja ja on ilo seurata. Että siinä voisi olla ihan kummin päin vaatta Pikkarainen Rantanen. Joo. Mutta ja vielä tuohon täytyy mainita Virtala Make pitkästä aikaa. Kyllä. Oli pari tosi hyvää haastoa oli lähellä maalia ja sitten tuli vielä se maali. Että hyvää peli Makelta ja monelta muutakin. Ja Markolta tuli ainakin 1 natsaus sinne. Minuuttien puolella hän hommas komeasti omalla uhrautuvalla pelillään, niin hommas 2 minuutin rangaistuksen Nässille. Ja tosiaan Makella on ollut pikkasen suvantoa tässä, kun tuo kupoli tärähti, niin oli vähän aikaa poissa, mutta nyt oli taas kyllä ihan vanhaa Marko Virtalaa. Ja VVV, Vilves Avainiolla, oli tänään myöskin erittäin pirteä. Kyllä, joo, ja mitä hän tuossa seuraa, niin koko ajan varmaan pääsee paremmin ja paremmin joukkueeseen sisään ja pitää tapaa ja pelaajia tuntemaan, niin. Ja muutenkin niin monta hyvää onnistuja tänä iltana. Että oli ilo seurata, oli hyvää taistelua ja pistettiin kroppaa likoon. Niin, tuossa tuo uhrautuvainen pelityyli, siellä on Moisen veljekset, jotka näyttää siitä oikein vallan esimerkkiä. Mutta nyt tällä kaudella, kun on menty näitä matseja eteenpäin, niitä on nähty 50 nyt jo tässä vaiheessa, niin nyt meillä pelaa joukkue. Kyllä, nimenomaan. Että tietysti nyt voisi alkaa puhumaan, että näin kun olisi pelattu alkukaudesta, mutta se on hyvä, että pelataan nimenomaan joukkueena ja semmoista taistelua, että tämä on taas eteenpäin tähän loppukauteen ja toivottavasti tämä siirtyisi taas sitten tulevaan kauteen. Mutta tällä kun pelataan, niin kyllä ne, mitä on tullut maalin tappioita, niin ne kääntyy voitoiksi tällä pelityylillä ja asenteella ja tuollaisella taistelulla. Niin, asenne on kyllä nyt kohdillaan ja joukkueen henki tuntuu olevan vielä entistäkin parempi. Se ei kyllä tällä kaudella tuolla Pukukopissa niin mikä huono on ollut, mutta nyt se on oikein terävöitynyt. Siinä me mennään niin kuin aika paljon myöskin hengenvoimalla jo eteenpäin. Kyllä joo, ja se, kun tulee onnistumisia, niin se ruokkii itseluottamusta, mutta se on ihan selvä niin kuin henkilökohtaisella tasolla, ja sitten se siirtyy joukkuetasoon, ja onnistumisia tarvitaan. Ja niistä pitää nauttia pienistäkin onnistumisista. On se sitten hyvä taklaus, kiekko eteen heittäytyminen, hyvä syöttö, niin se on aina, ne on hyviä juttuja. Ja tämmöisestä on nähty nyt useampiakin esimerkkejä näissä viime matseissa, mitä TPS on pelannut. Tavallaan niin kuin tullaan alta vastaajana matsiin kuin matsiin ja pystytään ottaa niin kuin ottelun sisältä niitä herkkuhetkiä. Kyllä joo. Että pelissä tulee monesti niitä vaikeita hetkiä, mutta aina kun tulee jotain hyviä onnistumisia, pieniä juttuja, niin käännetään ne hyväksi positiiviseksi energiaksi taas niin kuin seuraavaan vaihtoon, seuraavaan erään. Niin, ja ne näkyy myöskin tuollaisena läpsyttelynä sitten tuolla vaihtoaitiossa. Kyllä. Kyllä se niin kuin näkyy sen jo jäälläkin, kun kundit vähän niin kuin läpsyttelee toisiaan, niin sielläkin niin se näkee, että näistä pienistä asioista pystytään ottamaan niin kuin vähän enempikin irti. Niin, ja nautitaan toisten onnistumisesta myös. Kuitenkin tämä on joukkuepeliä ja joukkueelle pelataan. Näin. Kiitoksia Mika Alatalo vierailusta ja kiitoksia arvioinneista. Ja hetkisen kuluttua siirrytään tuonne mediatilaisuuteen ja siellä Pekka Rautakallio ja Miika Elomo, joukkueiden päävalmentajat, antavat sitten oman näkemyksensä tämän illan kamppailusta.